No niin. Nyt mä pelaan Cell Limons. Juu, mä koittin pelaa, mutta sitten tää jostain syystä niinku... No... Tää ei niinku ottanut sitä ja mä siis koitin 2 kertaa, nyt mä oon ihan vitsin pitkällä. Niin pitkällä, että niin... Mietin jo, että pitäisikö tehdä tätä. Oho, 100 triljoonaa. Ihan tuli rahaa. Mut tässä on niinku mumpassa, niinku tällä hetkellä. Sata triljoonaa. No. Enpä mä kauheasti tiedä, mitä tässä pelissä tehtäis muuta kuin tätä. 5 triljoonaa joka sekunti ajettu. 11 triljoonaa, 14 triljoonaa. Joho, mä sain inspiraation siis sotusedältä ja... No, enimmäkseen sotusedältä. 32 triljoonaa, sinne meni muut rahat. Sinne meni mun rahat. Trillion. Nyt on antaa 19 triljoonaa. Jos kehityn koko aika pikkuhiljaa. Pitääpäs tästä nopein juo kahvia, että pysyy hereilläkin. No en päässytkään tuohon. Onks mulla jo 20 triljoonaa? Herrettinen. Juu. Nyt pitää ottaa hetki. Mikä cheese? Nyt mennään täällä. Katsotaan mihin toi vie, vai viekö mihinkään. Tämähän on täyttä kusetusta. Mitä? Jes, mulla on nyt aika paljon rahaa. Sopivasti. Ei ookaan. No niin.
Tämähän menee nopeasti. Nyt on jo 21 triljoonaa. Ai että. Mennäänpäs ylös ottoon. Koska täällähän oli jo tuossa. Oho, 160 triljoonaa. Mä ootan sitä, kun mä näin siis... No, mä en spoilaa teille, ettei kiinnostus lähe. Mä oon niin ilkeä, kattokaa. Ei vaan. Mä en saa kiinnostus meinaa mennä. Sitä ei saa ikinä kadottaa. Se on tärkeä juttu koko maapallossa. 3. Herttinen, että näähän kasvaa ja kasvaa. Kohta yli tulee silleen, että hei! Vedä tästä nyt 5 quadriljoonaa. 500 quadriljoonaa. Niin, katsokaa ylös. Mulla tuolla... Vuosikymmentä 7 triljoonaa. No ei oo enää. Nyt on tuo 40 triljoonaa. Itse mä voisin mennä seikkailemaan. Katsoa muiden peissejä. Okei, tällä on ihan hyvistä. Robuksia. Tyyli käyttänyt robuksia oikeet. Valppina. Joo. Tää on kyllä hyvä. Raasakki. Umpe. Oho, johan mulla on hyvin rahaa tullut. Hyvin. Todella hyvin. Näkyyköhän rahasakki? No ei näin. Ei tietenkään. Mistä mä 3 quintiljoonaa saan? Ihan oikeesti peli. Mistä? Rahasakki. Ylemmäs helposti. Rake kuittas. Jos mä olisin ottanut ton, niin enhän mä ois siitä melkein yhtään niinku hyötynyt. Nyt on ihan tasata. Yes. No niin, mennäänpäs kattoo lisää. Mikä? UFO. Mä haluun tänne. Mä haluun tänne. Ihan huijausta. Peli on huijausta. Mä oon nyt tuossa kohti, missä tuokin. Mennäänpäs vähän lunttiin täältä. Että mitä kaikkea tulee olemaan. Koska mä näin 1 quintiljooni, jes. Koska mä näin, että tääkin antaa jossain vaiheessa rahaa.
näissä jutuissa niinku olla? Onko niinku absoluteliks? Hei. En oo menettämässä mun kuontillionia tuohon. 12 triljoonaa. 13 triljoonaa. Yes. 18 triljoonaa. Kuontillionia. Mut nyt ainakin tää on vähän enemmän. Joo, oikeesti. Nyt antaa aika hyvin rahaa. Tuolla on niinku aika pitkälle mennyt toi paikka. Tää on mun... No tuolla. Hei! Tämähän on mun. Joo. Tämähän on iso kusetusta. Pitäisikö mun avaa muka... Mä haluan mennä seikkailemaan. Poinks. Ei. Yes. Tänne asti tää vaan menee. No. Ei ainakaan hirveesti.